Hei kaikille ja tervetuloa videon pariin. Mä ajattelin tänään esitellä ruokaboksin, minkä mä tilasin. Meillä on täällä joulujuttuja. Tosiaan meillä oli joulukuusikin löytyy tuolta ja näin. Meillä oli tosiaan pikkujoulut oli tässä viime viikonloppuna, mutta mä sain tämmösen ruokaboksilähetyksen tosiaan ja mä ajattelin avata sen nyt teidän kanssa. No niin, tässä on meidän ruokaboksimme. Mä avasin tän ensimmäisen jo vähän kattoakseni, mitä täällä on, mutta tää on siis jälkiruokaboksi. Avataan, mitä kaikkea jälkiruokaa täältä löytyy. Tai mitä aineksia täältä löytyy. Löytyi tämmönen. Siellä vähän tavaroita pöydältä pois. Eli suklaata. Kananmunia. Banaaneja. Pätkiksiä. Sitten täällä on tämmönen. Mä en tiedä mikä tää on. Mutta katsotaan. Miten tää saa auki? Tää varmaan leikata saksilla, mä epäilisin. Pitääkö tää leikata saksilla? Ei tuota sen vaan tässä. Ei tätä voi olla vielä auki. Kyllä sen täytyy leikata. Täältä löytyykin kyllä sitten. Katsotaan. Maustettua vaniljarohkaa. Sitten täällä on Violan maustamatonta tuorejuustoa. Sitten täältä löytyy kuohukermaa. Toinen kuohukerma. Oho, onko se vähän, se on vähän vuotanut tosta. Se on vähän, joo, se on vähän vuotanut tänne. Sitten täällä on, mitähän nää on? En just tiedä. Toi kuohukerma on vuotanut tänne pakettiin sisälle näköjään. Mutta siis tällaisia tavaroita on ruoka jälkkäriboksista tuli. Katsotaan sitten toi alempi boksi vielä, että avataan sekin sitten, mitä kaikkea sieltä löytyy. Sitten avataan tämä toinen boksi. Otetaan käyttöön tuosta taas toi. Vähän lasken teitä alaspäin, niin näette vähän, että mitä täällä tapahtuu. Täältä tuli tämmöinen. Tervetuloa mukaan. No niin. Katsotaanpa sitten, mitä kaikkea täältä löytyy. Vegeboksi. Viikko pieni. Näin paljon kaikkea tavaraa tuli. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Nuudeleita. Sitten täällä on basmati-riisiä. Toivottavasti näin on vuotanut. Mutti. Salsana joku. Mikähän tää on? No, kuitenkin. Sitten täällä on brokolli eli parsakaalia. Sitten täältä löytyy täysjyvä pastoa. Sitten löytyy kikherneitä.
tomaattimurskaa, porkkanoita, sitten täältä löytyy kookosmaitoa, tosiaan, mitäs muuta täältä löytyy vielä, tämä onkin mielenkiintoinen paketti. Joo, mä näytän teille. Täällä on biojätepusseja, vihannes ja biojätepussi. Ahaa. Paprikaa. Chiliä. Sipulia. Ja kaikkea muutakin. En tiedä, näettekö te sinne mitään, mutta vihannes ja biojätepussi samassa. Eli siellä on niin vihanneksia. Sitten on vielä tällainen paketti. Avataanpas tämäkin. Tämäkin sitten saksilla. Katsotaan, mitä täällä löytyy. Ahaa, täällä on sitten muu jauhis, tämmöstä. Sitten täällä on kaurachiliä. Sitten täällä on tuoretta tofua. Sitten täältä löytyy. Kylmäkeeli. Se piti tämän boksin kylmänä. Joo. Tällaisia aineksia meillä sitten tuli tästä ruokaboksista ja ajateltiin Murpen kanssa tilata tämä boksi, koska ei aina jaksa käydä kaupassa, niin tämä tuli kotiovelle sitten tosiaan. No niin, sellainen oli ruokaboksin avaus tosiaan ja ootteko te tilannut tätä Vappupimien ruokaboksia? Kauhean moni on kehunut tätä, joten sen takia mä halusin sitten kokeilla vähän, että millaista tää on. Mä teen teille blogiin, mä teen postauksen näistä ruokajutuista sitten, että mitä mä kokkailen, että pysykää siellä puolella kuulolla sitten näistä aineksista kokkaan ruokaa ja näin sitten, mutta eipä mulla muuta, halusin vaan tulla teidän kanssa avaamaan nämä boksit tosiaan ja näin poispäin, että mutta katsotaan sitten mitä hyvää herkkua lohditaan näistä aineksista sitten. Mut hei, jes, kiitos sulle, kun katsoit tämän vielä. Muista tietää mun kanava, jos olet tehnyt sitä vielä. Luo mun blogia ja seuraa mun Instagramissa. Taas meillä kaikki sanat ihan sekaisin. Mutta eipä se nyt mitään haittaa. Ollaan näkyillään taas kaikille. Hei hei!